No niin. Nyt mä ottaa videota. Tässä mulla on tämmönen Lumia 920. Kuten näette, niin se toimii. Tehdään vähän drop-testiä, eli lähtee nyt täältä korkuudelta. Mitä tää nyt ois? Tää nyt päälle metri, kun tää on mun lantien korkuudelta. Oho. Tulee varmasti videolle, niin näin. Nyt katsotaan mitä siinä tuli. Ei tullut mitään. Maahan tuli jälki. Noniin. Sitten liputetaan näytteille. En usko, että siihen nyttenkään mitään tuli. Mä arvasin ihan oikein, ettei tullut mitään. Sitten tehdään tämmönen drove-testi, että nyt kyllä päksähti aika kovasti. Oho. Näyttää vähän tuuhakorilta. Näkyis toimiva. Ihan normaalisti. Mitäs sitten vielä? Lexille jotain keksii. En mä tiedä. Potkastaan sitä. Se oli säälittävää. Potkastaan uudestaan. No ei tuo nyt oli vielä säälittävää. No. Perkele! Taas irtostuu. Eli se on kuin uusi. Vähän uspiportissa vettä, mutta se ei niin justiinsa oo. Ei tää ikinä sano mitään, vaikka mä en oo käyttänyt tätä kyllä mihinkään muuhun kuin tämmöseen. Tää on tosi hauska. Tässä aina matkan varrella, kun kotiin kävelee pari kilometriä, niin oi vittu, nyt se meni säröille. Voi helvetti. Ota ei ois kyllä ehkä tarvinnut enää tässä tehdä. Se oli semmonen se. Nyt siitä on näyttö paskana. Ups. Ai, älkää tehkö ite näin. Ei ollut hyvä idea. Nyt minua vituttaa. Vituttaa kun pientä oravaa. Reikä on tuossa. Sitten näkee sisälle. Mun pitäis ehkä ehtiä se palaan.